niin. Lähdetäänpä kahtamaan. Tuossa oli teeriparvi vähän matkaa heti, kun pääsi autolta. Niin kerran, kun 100-200 metriä kävellä, niin teerit nousi tuolta koirien eestä. Niin tai oli varmaan puissa, että vaihtoi vähän paikkaa. Päästiin tuohon. Oli vaan kana ainut, mikä oli järkevällä hollilla, mutta pitäähän niitä välillä niitä kanojakin ampua. Näitäpä kahtoa, se on tuolla saa 50 metrin päässä. Tuli viimeinkin latva keli, kun on ollut niin sumusta ja ehkä kunnolla pakkasia ollut. Ei ole kyllä latvakelejä ja sitten älyttömiä tuuleja ollut. Niin nyt onneksi tuli tämmönen mahtava aurinko, auringonkeli ja pakkanen, niin alkaa olla suot jäätynyt ja päästään teeriä ja mettoja etsimään. Ihan luppo taitaa olla kohta hajulla. Ei pitäisi olla enää kaukana. Katsotaan. Hyvä! Tänne! Tänne! Hyönosti! Hyvä luppo! Tuohan tänne. Hyönosti! Hyvä! Tuo vain. Viereen! Kiitos! Olipa hieno nouto sieltä. Hyvä. Vähän yritti karkuu vielä tuosta rintaa. Näin se istu rinta minun päin. Se pikkusen on mennyt tuohon. Tuohon minä tähtäsin, tuohon tietenkin kaulan juuri tyveen, mutta se on pikkusen vasemmalle. 2 senttiä siitä tähtäyspisteestä, mutta hyvä osuma kuitenkin. Hienosti luppa. Hyvä. Hyvä! On mahtava keli. Oh. Tätä sitä on odotettu. Tämmöstä keliä. Jaha. Usva seisoo 322 metrin päässä. Tuolla kankaalla. Siinä on todennäköisesti riekkoja. Metot ja teeret on nyt latvoissa, niin no voi se koppelokin olla, mutta riekko sen varmastikin on. Mutta lähdetään tästä tätä suoaluetta joka tapauksessa menemään sinne päin, niin kohtapa me nähdään, mikä siellä. Se on tuo kohta 8-vuotias, niin vähän liian itepäinen seisoja, kun se menee vaikka 500 metrin, kun se haju saa, niin seisomaan. Eikä tuu pois. Kyllä se ainakin sen 20 minuuttia pojottaa tai puoli tuntia, jos se lintu on siinä nokaa alla, ennen kuin se suostuu luovuttamaan. Onpa muuten ärsyttävä, kun lopunen suo.
ei ole ihan kunnolla jäässä vielä tuokaan. Mene, mene! Ei, nyt se jämähti sinne. Usvaa! Aja vain! Eikö suostu lähtemään ennen? No silloin sillä on noka alla se lintu, jos ei se suostu sitä törkkäämään ennen. Luppo seuraa. Mene! Luppo ei! Luppo! No niin. Takaisin! Takaisin! Tänne! Luppo! Tänne! Tänne! Hyvä. No hyönosti seisoi. Hyvä. Niinköhän mä kattoon, näkyy taas teeriä tuolla latvassa. Se on. Kun me hakkuun jälki menee suolle, niin mennään pikkusen matkaa sitä. Tästä osu. Lähetä vaan katsomaan. Mennä! Nyt aletaan olla jo lähellä. Nyt taitaa usva olla sen hajulla. Nouda! Nouda! Tänne näin! Tänne näin! Hei! No niin, tuo!
Kiitos, hyvä. Ei oo hengitönnä sekkään. No se toinenhan oli hengitönnä sitten, mutta... Nyt on tämäkin. Hyvä. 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 Ei ota. No, tämä on tämän vuoden lintu silti. Värityksestähän tuon näkee heti, että ei ole vielä vanha kukko. Hyvä lintu. Tämän vuoden kukko. Mutta hyvän kokoinen. Alkaa tässä vaiheessa vuotta jo olla. Ei ota. Nyt. Hyvän kokoinen tämän vuoden poikalintu. Tuosta värityksestä näkee hyvin. Joo. Tulihan se viimein mahtava latvakeli. Kyllähän tässä on taas 3 viikkoa tyhjää pyydetty. Sitten ei linnun lintu. Niin, nyt tois teeri toisella puolella suota latvassa. Katsotaanpa paljonko etäisyys. On se varmaan 200 metriä. Koska se on melkein 300 metriä. On se aika kaukana. Tai en tiedä pääseekö kyllä lähemmäskään.
Osu. Jes. Oikea oli paikka, mutta... Kyllä se tipahti. Ollaan tuulen alla vielä, niin... Saa kohta kyllä hajun tuolta. Lupa! Odottaa! Usva, tupa vieri. Usva viereen. Usva, istuu. Lup. Jaha, siinä on haju. Odota! Odota! Usva istuu. Istuu! Loppu odota! Odota! Usva! Nyt! Luppa odottaa. Odottaa. Luppa. Aja. Tänne. Shush. Täällä. Shush. Hei. Viereen. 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 Hei. No niin, hyvä. Kiitos. Kiitos. Ei se... Ei ollut hengitynyt se. Nyt kun on kuollut korinat menossa. Hienosti, luppa, luppa. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Nyt maltoit ottaa. Nyt maltoit ottaa, kun vähän mennettiin. Annapa olla. Annapa olla. Hyvin seisoit sen siihen. Hyvin seisoit sen siihen vielä. Hyvä. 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 Huhhuh. Teeriä nyt vaan löytyy, mutta metot on hukassa. Missä on metsot? Missä meidän metsomme ovat? Onko näis pussia mukaan? Voi kökkä. Ei oo pussia. Tuossa tähän sotkeen. Eikä paperiakaan. Mihinhän se osu? Tuosta se on tullut. Tuosta selää. Aika hyvin. Hyvin se on kuitenkin. Ei oo varmaan täkkää juuri osunut. Osunut tuosta, se meni täältä keuhkolta. Keuhkolta aika, tai ei keuhkoa rikkonut, kun se oli hengissä, mutta tuosta siive selän puolelta. Tämä taitaa olla vanha lintu, kun on näin nätissä värissä. On se vanha teerien. Teerissä hienot nuo värit.